Tänään lähdetään tutkimaan, mitä Helsingin ytimessä sijaitseva Töölönlahti pitää sisällään. Alkututkimuksen perusteella vaikuttaa erittäin tai yllättävän jopa mielenkiintoiselta kalapaikalta. Katsotaan mitä tästä päivästä tulee. Tulkaa messiin. Töölönlahti tosiaan sijaitsee ihan tässä Helsingin ytimessä. Tuossa mun takana on noin 500 metrin päässä Helsingin rautatieasema. Tossa on Finlandia-talo, se on Rempassa. Sitten toisella puolella on ooppera ja kansallismuseo löytyy ja Lintsikin näkyy tästä. Eli ollaan ihan Helsingin sydämessä. Tein jonkun verran taustatutkimusta, googlettelin netistä vähän, etin kalastoreita tästä mestasta. Yllättävän paljon löytyi tietoakin. Kalastosta sen verran, että vapaa-ajankalastajat.fi kertoo, että täällä on ahventa, haukea, hopearuutanaa, karppia, kiiskiä, kuhaa, lahnaa, ruutana, salakka, sorva, suutari ja särki. Eli todella laaja kalasto löytyy tältä alueelta. Ja mä luin yhden storin, missä Helsingin kalamaratonissa joku olisi harjuksen täältä. Siis ihan uskomaton, mistä täältä voi tulla harjus, meriharjus. Kyllä meressäkin niitä elää, mutta on tosi harvinaisia. Mä en kuullut, että kukaan on Helsingin merialueelta tai lähimailtakaan harjusta merestä. Mitenkään se on tänne päätynyt? Kommentoikaa, jos teillä on tietoa tästä tapauksesta tai veikkauksia, että miten se harja on tänne päätynyt. Mä ajattelin silleen, että lähdetään me ihan perinteisellä ahven kuhalinjalla. Mä aion tänään todellakin antaa kuhalle hyvän chanssin, koska mä luin netistä, että jengi kyllä saa täältä mittakuhuja, niitä on tullut yllättävän paljonkin. Eli täällä on hyvät mahdollisuudet siihen. Niin tänään me annetaan kyllä kuhalle ihan reilu mahdollisuus, mutta ahventa morrilla yritetään. Ja olisi kyllä kiva saada bonarina tai särkikaloja. Mä luin, että jengi on sanonut pohjaangella isoja lahnoja ja muitakin särkikaloja, niin ei haittaa, jos sellainenkin tulisi. Joten tänään vedetään aika monipuolinen setti, koitetaan vähän kaikkea, mutta annetaan ainakin kuhalle sellainen selvä muutaman 3 tunnin jakso, missä keskitytään pelkästään siihen. Otetaan kartta esiin ja katsotaan vähän millä taktiikalla lähdetään nyt etsiä kalaa täältä lahesta ja mistä täältä voisi löytyä kaloja. Tästä ei ole syvyyskarttaa olemassa tästä lahdesta, mutta tässä ilmakuvasta käy nyt selvästi ilmi, että tää on aika matala, veikkaisin. Okei, tuossa keskellä on luultavasti, tai siinä on monttu, syvempi alue. Ja sitä ympäröi selvästi tällainen kasvillisuusvyöhyke ainakin tossa rannan tuntumassa ja on tässä vähän keskemmälläkin. Kun katsoo tarkasti tonne montun keskellekin, niin näyttäisi, että sielläkin saattaisi olla vähän tosi tummempia länttejä eli vesikasvillisuutta. Mutta joo, tässä on selvästi niinku tavallaan 3 aluetta. Vesikasvillisuusvyöhyke, sitten on toi keskiosa syvempi monttu ja sitten on toi silta tossa takana ja siitä virtaa kyllä aivan varmasti vettä. Mutta katsotaan mitä me nyt. Olisi kiva aloittaa vaikka tosta vähän matalemmasta vesikasvillisuuden läheltä. Katsotaan mitä kaloja sieltä löytyy. Ja sitten niin kuin mä sanoin, mä annetaan tänään tosi rehellinen mahdollisuus kuhalle. Se on niinku, kuha on aina hieno kala saada pilkillä ja niin vapavälineillä, muillakin välineillä. Joten aloitetaan rehevästä zoneista. Katsotaan jos löytäisiin sieltä jotain noita monia lajeja mitä tässä lahessa on. Ja etenkin vaikka ahvenia. Kuha on yleensä sellainen ilta-aktiivinen. Niin keskitytään siihen vähän myöhemmin päivällä. Aloitetaan nyt muilla lajeilla tästä vähän matalemmasta. Lueskelin kanssa tämän lahen historiaa ja on kyllä ollut tosiaan aika huonos jamas tääkin lahti ja vesi on ollut tosi nihkees kondiksissa. Tänne on dumpattu kaikki tämän alueen vedet, kotitalousvedet sun muut, mikä nyt sinänsä ymmärrettävää, ei ennen vanhaa ollut viemärisysteemiä ja näin poispäin. Niin tää oli varmaan aika luonnollinen paikka sit dumpata tähän lahteen vaan. Ja sitten, muistan nyt vuosia, mutta siis olisiko se 2000-luvun tienoilla, niin homma rupesi paranemaan ja herättiin. Ja sit kun tää Töölö menee tässä näin tällaisena tavallaan niinku kapeikkona, sit tossa toisella puolella on Seurasaari ja Seurasaaren selkä, niin sieltä tehtiin ilmeisesti joku tunneli ja sieltä tykitetään nyt vettä tän maa-alueen läpi tänne Töölönlahteen. Siellä on huomattavasti kirkkaampaa ja parempilaatuista vettä, niin sitä saadaan parannettua. Ja tää oikeastaan vesi näyttää yllättävän kirkkaalta. Ensimmäinen kala. Pieni, haalea ahven. Pistää se nopea backiin. Peli auki.
No niin. Jaha, laji numero 2. Tää taitaa olla... Onks tää pasuri vai? Ja tää on itse asiassa särki. Meren välillä toi silmä on tosi haaleen oranssi, tää on vaikea tunnistaa. On välillä ihan erilaisia ne särjet. Musta tää on kyllä aika selvä särki. Kiiski. Ja laji numero 3. Kiiski. Onks tää se vastarannan kiiski? Siitä mä en tiedä, mutta ainakin komeasti se eväänsä esittelee. Ei oo ihan mikään minikiiski. Tosiaan nyt ollaan aloitettu kuhahommat ja mulla on aika paljon vieheitä mukana, koska kuha osaa välillä olla tosi nihkeä kaveri. Se ei välillä ota oikein mihinkään. Eli voidaan käydä nopea pikatutoriaali ja miten kuhaa pilkitään. Eli kuha kansi yleensä vähän rauhallisemmin viehettä uittaa kuin mitä muille kalalajeille. Et kuha saattaa säikkyä tosi helposti. Silloin tällöin pari isompaa houkutusvetoa, sit muutamia minuutteja, pientä rauhallista nypytystä, paikallaan pitoa välillä pelkästään. Ja jos kuha näkyy, jos on aika, kuha lähtee nousemaan, ei katsi tehdä mitään hirveitä liikkeitä. Mieluiten pidä se vaan mä en tiedä, joku taas huutaa tuolta. Jotain spugei tuolla huutelee. Mut vieheistä sen verran. Jigit. Mä oon enemmänkin käyttänyt tasuria, mutta jigitkin toimii välillä. Joku tällainen tosi luontainen väri, tasuri on tosi hyvä. Esim. Tällainen hopea mustaselkäinen 5 senttiä about pitkä on tosi varma peli. Perusvarma peli. Toi on mulla ollut hyvä. Sitten mulla on itse asiassa tällainen vähän isompi tasapainopilkki. Siitä puuttuu alakoukku, se meni vähän mäsäksi, se jäi mun reppuun kiinni, pitää laittaa se uusi. Mut sit ihan jigitkin toimii. Etenkin toi on ollut välillä tosi kova. Joo, kuha osaa kyllä välillä olla tosi nihkeä, niin siksi mullakin on nyt aika iso läjä kaikkea erilaista ja sitä on hyvä testailla. Jos tulee koko ajan hylkyä, niin sit vaan tekee sitä viehen rallia, vaihtelee viehettä. Kyllä se sieltä johonkin ottaa, jos se ottaakseen. Ton kala alla. Tuli tosi hyvin tohon päälle. Ei. Sinne se hävis taas kerran. Nyt kyllä koetellaan hermoa, mutta kuhan pilkki on kyllä just tällaista. Kala ei tule, sit ne on päällä tossa, sit sä pidät vaan vastakin. Se on... Iskä. Ja ei. Koetaan toista väriä, jos se auttais. Varmaan jos saitais holleilla vielä hengaile. On taas päällä. Paksu punainen kaiku, noin. Tää on iso kala. Luulisin, että hauki olisi jo iskenyt. Ja sun ahven niin on tosi iso ahven. Taas tuijotuskilpailu. Tehdään pientä värisyttelyä. Älä mene! Mulla oli äsken aika iso tärppi. Ehti nyt tekee mitään, siis tuli ihan täysiä tuolta pohjasta. Löi kiinni. Tulisiko uuden vähän haukimainen meininki kyllä.
Ui! Se oli iso. Mä laitoin kunnon tällaisen ison jigin. Siinä oli kunnon tarppi. Mä ajattelin, kun kalastan niin pienillä koko päivän, että josko ne sitten tosi tollanen iso sais ne villiintymään. Jännä, kun se oli jo vähän niinku, se tuli, sit se oli vähän niinku kääntymässä pois. Mä tein aggressiivista uittoa. Sain se uudestaan innostua. Kyllä tässä päähän iskee, tossa on tätä jigiä ei oo käytetty. Tossa on hampaan jäljet tossa noin. Pum, siihen käyn lyömässä. Joo, syvyydet on käynyt aika selväksi, että ne on vähän niinku meidän alussa jo ennustettiinkin, niin keskellä on vähän syvempi spotti ja sitten rannempana totta kai matalempaa. About 20-30 metriä tosta kaislasta, mikä tossa mun selän takana oli, Rautatiantori on tuolla päässä. Siellä oli aika paljon kasvillisuutta veden alla, että siellä oli 1,5 metriä ehkä vettä ja se oli ihan täynnä oikeastaan vesikasvit, oli vähän vaikeampa uittaa. Sieltä löytyi pieniä rakoja. Mä suosittelen tulee siitä kaisasta 20-30 metriä ulospäin, niin sitten tulee selvä vähän ei niin kasvustoinen alue ja siinä on 2 metriä vettä, aika kiva korkeus, siellä näkyy isoikin kaikoja. Se tuli vauhdilla. Ei. Aika hyvän kokoinen. Oli ihan varma, että se ottaa. Se nimittäin tuli sellaisella vauhdilla. Se tuli kyllä niin kovalla vauhdilla, että mä olin aivan varma, että se naulaa kiinni ja kovaa. Yleensä jos kuha tulee tolleen ja pystysuorassa, niin se kyllä iskee kiinni. En tiedä mikä sillä oli. Ui. Herran jesta sentään. Sieltä se tuli. Keskeltä Helsinkiä. Komea kuha. 50 senttiä. Ollaan tässä ihan ytimessä. Eduskuntatalo on tuolla. Rautatiantori tossa vieressä. Siellä on Lintsi. Ooppera takana. Olympiastadin tornikin näkyy. Nätti kuha, 50 senttiä. Löi raivoon tohon isompaa jigiä, kun vaihoin vähän isompaa. Aluksi koitin tuolla pienemmällä, kävi kurkistelemassa pari pienempää ja sitten laitoin ton ison. Boom! Iski ihan sairaalla voimalla. Lähti suoraan pohjasta, oli päättänyt, että mä otan ton. Nättiä! Tolla se. Fluoriväri, tosi kova. Mulla oli aluksi tossa toi pienempi koitin. Joku kala siellä tuli, se oli tosi haalea raita näkö kaijussa. Vaikea sanoa mikä se oli, koska se oli saattoi olla, että se oli toi sama kala, mutta se oli kaijun ihan tuolla ulkoreunalla, niin se näkyi niin paljon haaleampana. Niin se kävi siihen kurkkaan, sit se tuli, mä vaihoin tällaiseen saman väriseen, mutta pienempää ei ottanut. Tai kävi kurkkaamassa sitä, sit mä laitoin tän suoraan pohjasta. Bam! Iski kiinni. Rauhallista nypyttelyä. Koko ajan voi pitää sellaista ihan pientä liikettä. Välikantsia pitää ihan paikoillaan. Pitkiäkin aikaa.
Voi olla, että se nypyttely houkuttelee ne kalat lähimaastoon. Etenkin jos kalastat kaijulla, niin se ei tarkoita, että vaikka ruutu on tyhjä, että siinä lähellä ei ole kalaa. Ne voi olla jossain tuossa huuleen väijymässä ja sitten se liikuttelu on niille liikaa. Ne ei jotenkin uskalla tulla, kunhan on välillä tosi arka. Mut sitten kun pidät paikoillaan, sitten ne lähtee hiipumaan. Bam, iskee kiinni. Oli kyllä hullu tärppi. Saat kun junnut huutelee. Tule! Tule! Junnut huutelee. Tuleeko kala? Tule! Kyllä jännä, tai kiva, että täällä kaupungissakin jengi kiinnostaa niinku kalastus. Huomaa selvästi. Tosi paljon jengi kyselee, tuleeko kalaa, bla bla bla. Toskin sillalta kävelee, etenkin lapset huutelee, tuleeko kalaa? Varmaan 3-4 eri huutoa on tullut tänäänkin. Ei tainnut tästä samasta avannosta nyt antaa enää. Pysytään tässä alueella, tässä on nyt ehkä hotspot. Mitä taas hän? 42 senttiä. Erittäin kaunis, 42 senttinen, helsinkiläinen, töölönlahtelainen. Tää on kyllä nätti, kun tällainen lokkiparvi, täällä on kunnon pommitus menossa. Tää on oikeesti varaa. Pari kertaa lentänyt aika kuumattomasti toi parvi päältä. Ei ois nätti jäädä niin sanotusti tulen alle. Se nousi taas sähäkästi. Come on. Nousee. Hylkäs. Isompi versio peliin. Ilta hämärtyy, kaupungin valot syttyy. Alkaa olla meikäläisen aika lähteä kotia kohti vähän syömään. Mutta olipahan huikea kalastuspäivä. Töölönlahti näytti, voisiko sanoa, parastaan. Kuha-actioni, mittakuhi. Paljon näkyy muutakin kalaa, baitfishia. Täällä on kuha varmasti hyvä olla ja niinhän se on tullut syvemmältä mereltä sitten syksyn mittaan valuu näihin meren lahtiin. Ja täällä on hyvä napostella pikkukalaa, mitä näyttää nyt riittävän niille ainakin koko talveksi. Mutta hei, oikein iso kiitos, että katsoit videon tänne asti. Muista jättää videolle peukku, jos tykkäsit siitä ja ota mun kanava tilaukseen. Ei muut kuin hei, nähdään seuraavassa videossa. Kiitos ja näkemiin.